No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. GBK Tamu 1-1 ja tällä tuloksella Tamu menee jatkoon seuraavaan karsintaan. Ja yksi joukkue on tyytyväinen ja toinen ei ole sitten välttämättä niin tyytyväinen tänään, mutta jos aloitetaan pelaajista. Leo Autti, keskellä pelasit siinä. Miltä päivän peli tuntui? No sanotaan, että meillä oli vähän vaikea alku. Eka puoli oli aika heikkoa meiltä, mutta saatiin kerättyä itsemme sitten toiselle puolelle ja saatiin tehtyä se maali, niin sillä nyt päästiin jatkoon onneksi. Mitä sanoisit, että mitä muutoksia teitte puolella siihen, että ilme vähän muuttui toiselle puolelle? Ehkä se oli enemmän vaan asenteesta kiinni, että mentiin kovempaa tilanteisiin ja alettiin prässäämään vähän korkealta. Ehkä lähdettiin ekalla puolella silleen, että me tyydytään tasapeli, mutta sitten me lähdettiin niin kuin pelaamaan voitosta toisella puolella, niin sitten se toi tuloksi onneksi. Ja mitä oot mieltä omasta pelistä tänään? Ei, tosi tyytyväinen, ei ole mitään valitettavaa. Tämä on ollut tällä kohdalla kiva paikka, sanotaan näin kaksi kertaa, niin joo, tosi tyytyväinen. Ja hyviä kulmia vetelit siellä, että hyvin nekin onnistuu. Joo, onneksi saatiin yhdestä maali, niin se oli hyvä. Hyvä, kiitoksia. Sitten mennään eteenpäin. Ville Huhka, GBK. En tule kysymään, miltä tuntuu, koska varmasti on huonot fiilikset nyt, mutta mitä itse sanoisit, kertaisit tätä peliä vähän? Niin, Tamuhan lähti ekalla puolella pikkasen vetäytymään enemmän ja me saatiin pidettyä palloa ja saatiin luotua muutamia paikkoja, yksi tehtiin sitten ja tokalla puolella huomattiin, että Tamu lähti vähän nostaa prässiä ja tuli niin kuin vähän korkeammalle, niin hekin pääsi paremmin peliin mukaan, mutta kaksi tosi tasasta peliä, maaliero näissä niin kuin kahdessa osaottelussa, niin eihän sille voi niin kuin mitään. Tosiaan pienistä marginaaleista oli kyse ja varmaan katsojitkin mietti sitä yhtä tilannetta siinä, tuomaripäätöstä mietittiin, miksi ei antanut jatkaa peliä siinä. Mitä olet itse mieltä tästä tilanteesta? Rehellinen vastaus. No, rehellinen vastaus on, että ainahan se pitää katsoa tilanne loppuun asti ja sitten sen jälkeen viheletään. En tiedä, olisiko Tamukin pelannut paremmin sen tilanteen, että olisiko hekin puolustanut ihan loppuun asti, mutta lopputulos oli siinä, että pallo meni maaliin, mutta tuomari viheltä ei sille voi mitään enää. Kyllä. Ja mitä sanoisit sitten ihan niin kuin koko kauden suorituksista? Nyt loppuu pelit tähän, mutta kausi on takana päin ja mitä ajatuksia koko kauden pelistä? No, kausi oli tosi onnistunut paitsi tämä viimeinen karsintapeli. Eli tämä systeemi on tosi kova, että voittaa lohon, ei sillä ole mitään merkitystä. Voi olla kolmas lohkos, pääsee jatkoon vielä ja voi nousta. Että se on niin kuin rajua peliä, mutta jos miettii niin kuin näitä 22 peliä, mitä me pelattiin, tai 23 peliä, niin tyytyväinen saa olla. Voittoja tuli, pelattiin hienoa jalkapalloa ja ei sit ihan riittänyt loppuun asti kuitenkaan. Kyllä. Eipä siinä. Päästetään pelaajat tästä eteenpäin ja kiitos Ville kaudesta. Kiitos. Sitten otetaan valmentajat tästä. Tero Suonperä, onneksi olkoon voitosta ja tästä menette jatkoon. Saitteko pelattua semmoista futista, niin kuin mitä ajattelitte, että tältä päivältä tarvitaan? No, eka jakso oli meiltä kyllä tosi heikko, että kyllä siinä kopissa käytiin semmoinen pieni semmoinen palautekeskustelu, että ollaanko me nyt täällä oikeasti niin kuin voittamassa tätä peliä vai ollaanko me vaan osallistumassa, että niin kuin Suomen olympiaurheilijat, että mennäänkö me vaan osallistumaan vai mennäänkö me voittamaan tätä peliä. Tuossa Ville sanoikin, että Tamu vetäytyi ekalla jaksolla, niin se ei ollut todellakaan tarkoitus. Ei me tehty ollenkaan niitä asioita, mitä me sovittiin. Toki GBK oli myös hyvä ja se oli myös vastustajan hyvyyttä. Ne painoi meitä alasti siellä kentällä aina vastustajakin, mutta me oltiin niin kuin villasukat jalassa huopatossu tehtaassa. Että eihän vaan ketään satu ja eihän vaan kellekään tapahdu mitään. Että se, niin kuin sellainen, että se ei ollut voittavaa se meidän tekeminen. Ja meillä jäi vähän päälle. Se GBKhan sai sen viimeisen 20 minuuttia Tampereellakin, ja GBK jatkoi siitä, mihin ne niin kuin jäi, ja mekin jatkettiin vähän siitä, mihin me jäätiin. Mutta sitten mä niin kuin sanoin, että jos meidän pitää hävitä, niin hävitään sitten saappaat jalassa. Et meillä on tullut pussilastillinen kannattajia tonne, ja ne niin kuin haluaa, että me vedetään niin kuin allin tähän peliin. Ja päätettiin, että nyt jokainen vetää kaikkea, sitä ei tarvitse pelin jälkeen selitellä, että jotain jäi antamatta tai tuli ohipeli. Sitten
pelaajat vastasivat mahtavasti huutoon, että mähän voi höpistä mitä vaan siellä ja vaatia, mutta pelaajat on se, ketkä pelaa. Tämä on pelaajien peli ja upea kasvutarina. Tämä oli aika mones kerta tänä vuonna, kun me käännetään tosi vaikeasta tilanteesta tämä homma. Niin kyllä mä sanon, että me ollaan ansaittu paikka nyt tuossa finaalissa, vaikka täytyy kyllä antaa tunnustus, GBK oli loistava joukkue, mutta me oltiin nyt napsun verran parempia tällä kertaa. Mm. Jos mietitään tämmöistä taktiselta näkökulmalta, niin mikä oli se lähtökohta, kun tulitte Kokkolaan nyt tähän toiseen osaotteluun, mikä oli se Tamun lähtökohta nyt sitten taktillisesti? Me lähdettiin voittamaan tätä peliä, että kyllä me lähdettiin sitä meidän omaa niin kuin identiteettiä, niin kuin molemmilla joukkoilla vahvuuksia, molemmilla joukkoilla heikkouksia, näin se menee, ja tarkoitus oli se, että omat vahvuudet tulee mahdollisimman hyvin esiin, ja ei lähdetä sillä tavalla, niin että lähdetään vaan puolustamaan tätä tilannetta, vaan lähdetään voittamaan tätä peliä, ja ei voitettukaan, peli päättyi tasaan, mutta tämä tulos oli riittävän hyvä, ja toiseksi sun kasvutarina oli hyvä, että tarkoitus oli pelata rohkeasti tänään, ja toisella jaksolla onnistuttiin, ja tulos oli hyvä. Eipä siinä, onnea tästä ottelusta, ja onnea myös jatkokarsintaa. Kiitos paljon, oli kiva olla Kokkolassa pitkästä aikaa. Hienoa, kiitos. Niklas, samma grejer som med Ville, frågar inte hur det känns, hur ser du på matchbilden mot Tamu idag? Jag tycker inte att vi blir överraskade egentligen i något läge egentligen, att det var den bilden som vi förväntade oss kommer till ske också, så skedde. Kanske vi tryckt ner dem i första halvlek lite högre, men jag tyckte, eller lite lägre ner mot eget mål, men jag tyckte inte att vi var överraskade egentligen. Jag hade förväntat mig att de skulle vara lite högre upp, så matchbilden som vi hade i andra halvlek var den kanske som var väntade kanske från början. Sen så jag måste vara stolt över killarna över hela säsongen egentligen, att som vi jobbar på. Ibland har vi våra svårigheter att klara med vilken klubb har inte det och i säsongen och vilket lag har inte problem. Jag tycker att vi skulle borde komma lite längre faktiskt idag, måste jag erkänna. Att jag irriterar oss på sättet som vi förlorar, tyvärr. För åskådarna så såg matchen ganska sådär balanserat ut och liksom bra sett från GBKs synvinkel. Och det här, speciellt första halvleken såg ju riktigt bra ut och då jämnades det ut kanske på andra halvleken. Jasper blev också skadad där och det verkar inte ha så stor betydelse för hur matchen gick sen. Var det något speciellt i andra halvleken som ni tänkte på eller var det bara att köra på som på första? Nej, egentligen inte. Att vi ville behålla matchbilden så långt som möjligt egentligen, så som vi hade planerat. Och jag tycker inte att vi hade någon orsak på balans i baklinjen. Toro gjorde en storartad match i baklinjen och tillsammans med Ville. Eller alla spelare gjorde. Jag kan inte säga att någon inte gjorde. De som kom in från bänken gjorde också. Ronny har ett superinhopp igen. Han kom med direkt in i matchen, vilket är svårt läge med Jasper skada egentligen. Och helt klart, vi tappar en som har gjort 26 mål den här säsongen. Så han kommer ju till synas någonstans. Och ersätter man ju inte bara så där egentligen. Men ja. Jag är nöjd ändå med stora hela bilden. Ja, och du sa det redan lite tidigare om hur matchen har sett ut hela säsongen, men kan du ännu dra ihop vad du tycker om den här hela säsongens insats? Det var min tredje säsong hittills, och om jag summerar ihop kanske hela de tre åren så tycker jag att vi blir bättre och bättre. Till spel, han typ av fotboll. Jag minns att vi hade vårt första möte, så vart jag frågade vad jag vill se på plan. Eller ni vill, vad klubben vill se på plan. Och jag sa att jag vill se en aktiv fotboll som är anfallsglad. Jag anser att fotboll är lika mycket underhållning som resultatsport. Och det gör jag ännu fortfarande. Men det svider ibland väldigt om man får offra sig kanske lite onödigt mycket. Och vi har haft våra svåra tider, absolut, och svåra matcher också. Det syns ju också i resultaten, men vi var nära den här säsongen. Mm. Men vi hoppas ju att det kommer en fortsättning nästa år. Det är ju ett frågetecken ännu, men vi hoppas att alla har en motivation att fortsätta visa nästa säsong att vi kommer vidare till följande division.
Jag tror nog att vi kommer kanske till ha bra säsonger fortfarande, åtminstone i klubben egentligen. Och framförallt så tycker jag väl att ja, Sviden och jag ska göra. Idrotten är kanske inte alltid så rättvis egentligen, men det här, jag tror bara vi får smälta det här lite, lite framöver. Så varför ska inte spelarna och ledarna kanske också bli motiverade på nytt. Precis. Välförtjänt paus nu ändå. Tack för den här säsongen. Tack.